jäätävän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja Peter Valius. Mulla olisi pienet terveiset täältä Nappojoelta sinne Ilmajoen suunnille. Siirrytään katsomaan laitetta. Meillä on täällä Butler. Butler. Peter and Butler. Suikki XS LTD:n perintöjä. Tippuuko, kuuluuko kolinaa, kuuluuko kolinaa? Siinä on niinku penkin kiinnikkeet tossa. Tämä suikkikaveri, sillä löytyy Googlella, kun tuolla suikki XS:llä googlettaa, niin löytyy tästä historiatietoa. Mä en tiedä, onko hän edes mennyt, mutta siinä on sellaista yrittäjähistoriaa, että hän on jo vuosia, vuosikymmeniä sitten tehnyt tällaista sähköpyörätuolia. Ja kun sinä Peter siellä Ilmajoella olet siirtynyt sähköajoneuvoihin, niin tässä olisi sinulle, jos vastaanotat ilman velvoitteita ja näin, niin mä sen maksutta toimitaan sinulle. Jos haluat tästä ruveta askartelemaan jotakin. Se olisi tosi hieno Mikran kuppipenkki siihen. Ja siinä on askelmoottorit, aika tehokkaat vissiin. Ja täällä on jotain vetoremmejä ja akut on siellä. Ja onkohan nuo ehjät nuo akut? En tiedä. Mä en ikinä saanut sitä liikkeelle. Täällä on diskettiasema. Mä oon sen toisella tietokoneella kattonut. Siellä on joku tiedosto. Tää on valtava joustikki ja muuntajia ja latureita ja hitsisaumaa ja tyhjä painoilmarenkaat. Mutta joo. Siitä, jos haluat siitä jotain tehdä, niin mä sen ilolla sinulle toimittaisin. Se olisi tosi mahtava nähdä joskus liikkeellä. On siinä tommonen runko ja tämähän on vähän niinku sisätilalaite. Mutta edelleen kun sillä on ne sähköajoneuvot siellä, niin voisit tästä askarella joskus talven pimeinä aikoina jonkin laitteen. Otahan jollain viestillä jostain suunnasta yhteyttä, jos haluat, että toimitan tämän laitteen sinulle harrastus mahdollisuudeksi. Saanko lähettää terveisiä? Joo, terveisiä täältä Nappojoelta, Ilmajoelle. Moi moi!